Morjesta kaikille seurun toiselle puolelle. Nyt on marraskuu. Hieno kuukausi, lunta on maassa. Jee, hieno homma. Mä en katso, kun on vähän piirtämään tällä hetkellä. Tää on lyhyt video, kuten huomaatte. Ja se johtuu ihan siitä, että mulla on tässä tällä hetkellä muutama idea tällä hetkellä takataskussa, mitä mä rupean hyötykäyttämään sitten tämän ja ensi kuun aikana aina ensi vuoteen asti. Ja mä pienen tämmöisen suunnittelujuttuja tähän videoon enimmäkseen ja sitä, että mitä tulemaan pitää ja se, että mitä joulukuu sisältää. Okei, tämän kuun teemana on skifi-elokuvat, mutta mä enimmäkseen koskaan semmoisiin skifi-elokuviin, mitä mä en ole vuosiin nähnyt. Tai semmoisia, mitä mä en ole koskaan nähnyt. Ja joitakin niistä mä voisin tähän heittää. Tämän mä näin eilen. Mä arvostelen sitä, mä etsin niin omaan nauhoitukselle ja julkaisen tästä kun kerkeen. Ja sitten teeman päätteeksi mä arvostelen Avatarin. Ja tämän teeman välissä mä myöskin arvostelen Ruohonleikkaajan. Ja sitten yhden mun suosikki upeista skifi-elokuvista Snowpiercer. Mutta tulee myös muitakin elokuva-arvosteluja kanssa ja top 5 lista suosikki skifi-elokuvista ilmeisesti, koska mä pitin top 10 tehdä. No varmaan ehkä top 10 voi tehdä, mutta otetaan nyt sitten sen omalla ajallaan. Ja eli meidän skifi-teemainen kuukausi on tulossa jotenkaan. Jei. Ja ensi kuusta lähtien joulukuun ensimmäinen päivä aina uuteen vuoteen asti mä teen joka päivä videoita. Se on pitkä sakelma videoiden tekoa, mutta mä pyrin siihen niin. Eli ensimmäisestä joulukuusta 24 päivään tulee vain ainoastaan joulukalenterivideoita. Ja sitten eteenpäin 31 päivään asti tulee sitten myös muitakin videoita. Ja uusi vuosi, eli tammikuun ensimmäinen päivä, käynnistyy sitten sillä, että mä ryhdyn täällä mun huoneistossa tekemään pieniä järjestyksiä, teen uuden kuvauspaikan itselleni, ja luultavasti alan taas editoimaan pitkästä aikaa, rupean opiskelemaan editointia vakavasti, nyt ihan oikeasti ja sitten mutta mä haluan kuitenkin säilyttää tuon mun vanhan tyyli, koska mä teen tää tyyliä aina, jotenka ei sille voi mitään sen enempää. Ja ja sitten mä pyrin tekemään maideita. Mun piti tehdä keskiviikkona maideja, mutta kun pääsin Jyväskylään, mulla oli kännykässä aivan low akku meneillään, jotenka Terhi kuvasi maidein. Kiitos, oli hauskaa taas Jyväskylässä, sai nauraa taas ihan mielimäärin. Käytin katsomassa se luokkes 2 ja annettiin 5/5. Mitä mä harvakselta annan tämmöisen elokuvan? Mä ajattelin, että siis annetaan mennä vaan. Siis onhan tää niinku viihdyttävää settiä. Ja semmoista. Ja sitten mä saatan ehkä tehdä kirjaesittelyjä. Kirjaesittelyvideota saatan ehkä tehdä kanssa. Ja mä en oo kuitenkin takataskus silleen niinku miettiä, että mitä mä teen niinku tulevaisuudessa. Ja tää tubettaminen on mulle tosi harrastus. Siis mä oon niin rakastanut tämän tekemistä. Tähän jäänyt hyvin jumiin. Kiitos edelleen Terhi. Ja itse asiassa kaikki muutkin YouTube-pioneerit. Niin kuin sanotaan vaikka Nostalgia Critic ja sinne Massacre. Te olette kummatkin loistavia. You're both great. You just opened me up to do videos on YouTube. You're great. Mä oon saanut Chris Duckman ja Chris, I fucking love you, man. You're just awesome. You do movie reviews the way that no other ones do. Jeremy Johns, you're awesome. Smotional, I fucking love everyone in YouTube because I'm a huge fan of yours. Ja tää on oikeesti niin hauskaa, kun sä voit ylistää niitä henkilöitä, jotka oikeesti et ole koskaan et ole nähnytkään, mutta sä voit silti oikeesti sanoa heille, että kiitos, ilman teitä mä en tekisi YouTube-videoita. Koska en mä sitäkään voinut osata aavistakaan, mikä on YouTube. Mä en oikeasti yhtään tiedä, mikä YouTube oli, ennen kuin mä pääsin Järvenpään kouluun ja se joku kertoi, että mikä tää YouTube on. Mä rupesin saada YouTube-ahkerassa, mä rupesin miettimään, ei.
Kyllä mäkin tänne liitän joku päivä. Teen videoita, ja kuten nytkin teen, mä rakastan tätä hommaa. Ja jos siellä oikeasti on aloittelevia, niin kuin omasta mielestä, joka niin kuin haluaa kokeilla YouTubettamista, niin ihan muutamia vinkkejä voin heittää. Yksi, ole oma itsesi. Mä älä missään nimessä lähde apinoimaan kenenkään hommaa. Jos tuntuu siltä, että sä haluat vaan lähteä apinoimaan toisen hommaa, älä tee sitä, koska kaikki huomaa sen. Toinen on se, että ole inventoiva. Eli idealistista, käytä idealistista kykyäsi ja koeta olla mahdollisimman niin kuin osittain avoin, mutta myöskin osittain niin kuin sellainen rehellinen itsensä, kun teet näitä videoita. Ja pyri siihen, että et lähde hakemaan julkisuutta. Jos haet julkisuutta näillä videoilla, niin se ei oikeastaan ole mikään mielenkiintoinen vaihtoehto, koska se aiheuttaa enemmäkseen harmia ja huolia ja mahdollisesti pientä kiusaustakin. Eli näin on huomattu, koska vaikka mäkin teen videoita, niin mä en tee näitä tahallaan tietenkään. Siis mä olen koko ajan, että mä teen sen takia, koska mä tykkään sitä hommasta. Tässä ei mun mielestä mitään väärää ole. Anyway, kuitenkin, niin siis, mutta jotenkin mielestä on väärin, jos jotkut tekee videota YouTubeen ja ne haluaa niin sanotusti savustaa sen henkilön ulos. Niin jos tuntuu siltä, että sun eka video ei saa yhtään hittiä, likea tai tykkäyksiä, se ei tarkoita sitä, että kukaan ei katso sun videoita. Ole kuitenkin ylpeä siitä, että sä oot saanut sen videon YouTubeen, joku saattaa huomata, joku saattaa tykätä sun jutuista ja that's about it. Se on ihan sun oma valintas kuitenkin, haluat sä vielä olla kuitenkin tämän julkessa. Ja kolmas, mikä mun mielestä on aika tärkeä, on se, että älä oikeasti, älä ole väkisin oleva. Älä pushaa itsesi niin kuin tänne sisälle mitenkään turhaan tai väkisin, koska se ei oikeastaan toimi. Siis jos sä oikeasti haluat olla väkisin YouTubessa, että kaikki näkee sun videoitas, niin mitä järkeä se oikeastaan ylipäätänsä onkaan. Siis kun mäkin olen tekemään videoita, mä teen niitä sen takia, koska mä tykkään tosiaan tästä hommasta. Mutta se, että kun nyt saa laittaa itsensä kuuluviin ihmisille, keitä olet koskaan nähnyt elämässään, ja pystyy avautumaan asioista, mistä niin kuin harvoin edes kellekään pystyy avautumaan, kuten mä oon tehnyt näitä huolia, harmia ja näräisyyttä videoita, niin mä tein ne sen takia, koska mä haluaisin oikeasti ilmaista itseni vähän tarkemmin, että mistä asiasta mä en oikeastaan voi välittää vittuakaan, tai että mä en oikein vaan niin kuin ymmärrä tällä tavalla. Ja se on just se, että kun sä itsekin, jos sä haluat lähteä kokeilemaan tätä hommaa, niin älä tee sitä uraa tai ammattia, koska ne, jotka on tehnyt sen, ne on omalla tavallaan jo omia persooniaan. Kun Doug Walker aloitti, hän ei edes tiennyt, miten suureksi tämä on äitynyt, ja hän aloitti jo vuodesta 2009 lähtien jo, muistaakseni. Ja James Rolfe, eli Cine Massacre, a.k.a. Angry Video Game Nerd, aloitti jo kanssa varhaisena. Eli Doug ja James tavallaan aloitti tämän boomin tekemällä arvosteluja, ja ilman heitä näitä tulevia kavereita ei olisi, ei olisi Markiplier, ei olisi ollut ainakaan, tai ei olisi ketään niin kuin suomalaisia peliarvosteluja, ei näitä ketään olisi ilman näitä. Ja se on just sitä, että kun YouTube on enimmäkseen paikka, missä sä voit olla oma itsesi. Ja toki jotkut tekee ihan tämmöisiä melkein niin kuin suuren luokan versioita tämmöisestä internet showsta tai jostakin lyhyt elokuvista tehdä omat uudet versiot tai tämmöistä, se on YouTubeen laitettu, niin se on heidän tapaansa. Koska mä en ylistä Chris Duckmania silläkään, että se olisi mikään suuri tai mahtava, tai Dougia, tai Jeremyä, tai näitä, ketä mä oon seurannut. Ei, mä en siis ylistä näitä kavereita. Mä niin kuin ihailen heitä, koska ilman heitä mä en tekisi näitä videoita. Joku päivä mä haluaisin edes nähdäkin, joko Christian Jeremyn, tai ketä tässä näitä mä oon maininnutkin. Niin mä haluaisin nähdä ne oikeastaan kiittää heitä. Ja se, että oikeasti kun sä oot YouTubessa, jos sä haluat olla YouTubessa, niin siis se on sun valinta. Ei kukaan pakota sua olevan YouTubessa, mutta jos sulla itselläsi on mahdollisuus elämässä se, että et tee mitään, niin sit sä voit hyökätä tähän hommaan.
Ja hassu tarina, nimittäin, koska silloin kun mä tähän liityin, niin en mä tiedä yhtään, mitä mä teen täällä. Siis mä tein alkuun videoita, mitkä vaan jollakin tavalla sai näyttökertoja aika paljon, toki, mutta sitten mä niin vähän tavallaan lopetin sen, otin taas uudestaan, nyt mä sitten mukaan sitten tein hölmöydä, että mulla ei enää videota ole enää näkyvillä, koska tämä tietty kanava meni sitten omalla dementikon muistihäiriöllä sitten tosiaan tavallaan niin, sillä, että mä muistan yhtään salasanaa mun sinne paikalle, joten mä tein uuden kanavan, eli tämän Elonurkan. Ja tää on mun virallinen kanava, mutta löytyy varmaan myöskin vanhoja videoita. Jos löydätte niitä tähän bongaatte, niin just let me know. Oikeasti. Mutta siis oikeasti, tää on hieno harrastus ikinä, mitä mä oon koskaan tehnyt. Toki mä harrastan lenkkeilyä, mä harrastan lukemista, mä katson elokuvia aika paljon, sarjoja, kaikkea mitä mä tykkään tehdä, mä tykkään myös piirtääkin. Mä nyt oon piirtänyt muutamia kertaa tässä nyt ihan kuvia vihkoseen, mutta mä en viitti kuitenkaan nyt ottaa esille, koska se kestää aikansa. Mutta joku päivä mä kuitenkin näyttää videolla, että mitä mä oon piirtänyt. Ihan tämmöisiä pieniä huvikseen tehtyjä kuvia, mutta siis mä oon tykännyt piirtää pienestä pitäen ja haluan jossakin vastaan suustaan sitä kokeilla, niin näkee, että minkälaista se on, niin tällaista. Mutta oikeasti, tää on hieno homma. Mä en tätä koskaan luovuta itseltä pois missään tilanteessa. Toki jos ikää painaa, että mä oon kohta kuitenkin päälle 30, niin varmaan kuitenkin jatkan vielä muutaman vuoden tätä hommaa, mutta en ainakaan 40-50, koska siinä vaiheessa mä sanoin, että I'm through. Koska ei niin pitkälle voi kukaan jatkaa. Mutta se, että mitä tulevaisuus näyttää, ja jos tuntuu, että mä voisin vielä YouTubella tätä videota, niin of course I can do that, mutta katsotaan, mitä elämä antaa oppimaan. Totta kai se on se oma päätöksessä kuitenkin. Ja oikeasti ilman teitä mä en tekisi näitä videota kanssa. Siis mulla on ihan mukava määrä tilaajia. Kiitos siitä. Ja sekin, että kun oikeasti katsoo mun videoita, antaa mielipiteitä, kun antaa tosi melkein romaanipitoisia mielipiteitä, mutta se haittaa, koska se on oikeasti se ilmaisi, että mä oon tehnyt videon totta kai. Jotkut tykkää mun videoista, jotkut ei tykkää mun videoista. Mä, I don't give a fuck. Se on vaan niin kuin, että mä vaan laitan videon YouTubeen ja en odota mitään niin kuin semmoisia niin kuin katsojamääriä, että tää on melkein 10 tai 15, 20, 75, 84, about jotakin tämmöisiä määriä. En mä sitä odota. Mä vaan laitan YouTubeen videoon ja that's about it. Ja nautin omasta arjestani. Se on mun juttu oikeasti. Mutta mä nyt toivotan jokaiselle oikein hyvää marraskuun aikaa. Skifi-teema jatkuu. En tiedä millä mä aloittelen, mutta jossakin vaiheessa rupean aloittelemaan. Te olette parhaita. Kiitos siitä. Ja joo. Mukavaa päivän jatkoa ja jatketaan teemaa sitten, kun tulee se aika. Tai tässä näin. Mun nimeni on Miksutin 87. Te olette parhaita. Kiitos.